ihan lyhyet kysymykset vielä tuosta äskeisestä osiosta teille. Arto Satonen, sä teet nyt just muuta työtä kuin opettajan työtä, mutta jos asia ei olisi näin, niin pystytkö sanomaan ihan lyhyesti, että mitä luulet, että miltä tuntuisi tehdä AMK-opettajan työtä, kun tämmöiset massiiviset leikkaukset on niskassa? No, on tietysti niin, että eihän tästä koulutuksesta kukaan mielellään säästä, ja sitten kun talouteen saadaan liikkumavaraa, niin ilman muuta ne pitää koulutuksen hyväksi sitä liikkumavaraa käyttää, mutta ehkä kun mä oon kansantaloustieteen opettajan, tässä ehkä katsoo vähän näitä isompia lukuja, niin silloin kun tämä hallitus aloitti, niin ammattikorkeakoulun, Suomen Akatemiaan käytetään 3,1 miljardia rahaa vuodessa. Ja näiden paljon puhuttujen leikkausten jälkeen tullaan käyttämään 3,0 miljardia rahaa. Eli se 1,0,1 tästä on nyt hävinnyt, ja samaan aikaan Suomen valtio velkaantuu 5,5 miljardia joka vuosi, ja joka 10 euroa, joka me käytetään myös sen koulutukseen, on lainattua rahaa ulkomailta. Ja kyllä mä kansantaloustieteen opettajana on paljon enemmän huolissani siitä, että tämä Suomen talous saadaan reilalleen, tai meillä on edessä tulevaisuudessa vielä paljon isommat säästöt kuin mitä tähän asti on tehty. Sä olet ihan oikeassa. Mä joudun vaan semmoisen ihan inhottavan asian. Ja tämä tulisi varmasti myös oppositiolle, jos he olisivat nyt vallassa, mutta nämä luvut olivat tiedossa jo ennen vaaleja. Nämä luvut olivat tiedossa vuosi sitten, kun tällä luvalla on luvattu kokoomuksen toimesta, että ei enää leikata. Nämä luvut olivat tiedossa, kun puheenjohtaja esiintyy kyltti kädessä, että emme leikkaa. Niin mitä sä vastaat heille, joiden niin kun luottamus on petetty? On tietysti hankalaa, että me tässä tilanteessa nyt ollaan, se on ihan selvä, mutta koko ajan meidän talouden tilanne on tähän asti edelleen heikentynyt, ja se tulee heikkenemään edelleenkin, jos työllisyyttä ei saa nousua. Ja sen takia tämä on ihan ratkaisevaa, että tämä yhteiskuntasopimus riittävän kunnioissa talouden voidaan tehdä, ja totta kai se on ikävä asia, me ollaan varmasti sitoudutaan siihen, että heti kun on liikkua varaa, niin parantaa koulutuksen tilannetta. Selvä, kiitos. Sanna Marin, sä johdat Tampereen valtuustoa, ja Tampereella just tehtiin näitä kunnallisia päätöksiä, missä tuossa Petri äsken puhui, niin te päätitte, että ette rajaa subjektiivista päivähoito-oikeutta, ja siitä koituu lasku tamperelaisille 2,6 miljoonaa, mutta näin päätitte. Mutta sen sijaan päätitte toteuttaa toisen leikkauksen, te kasvatatte perusopetuksen ryhmäkokoa, niin nyt toivoisin tähän kysymykseen vastausta, että mitä ajattelet, että on taustalla niin kuin syynä siihen, että miksi peruskoulusta sopii leikata, mutta ei varhaiskasvatuksesta? No, ensinnäkin nämä leikkaukset ovat todella ikäviä. Nähdäkseni tämä on hyvin lyhytjänteistä talouspolitiikkaa, mitä nyt tehdään. Jos me mietitään sitä, että me ollaan keskellä globaaleja isoja murroksia niin työelämässä, digitalisaatiossa, robotisaatiossa, meidän yhteiskuntaa tulee ravisuttamaan aika monet muutospaineet, niin on aika lyhytnäköistä politiikkaa, että tässä ajassa leikataan koulutuksesta juuri siitä, mihin meidän pitäisi tulevaisuudessa nojata. Ja tietenkin myös Tampereen kaupunkia ravisuttaa nämä hallituksen tekemät leikkauspäätökset. Meiltä viedään valtionosuuksia, meiltä viedään rahoitusta muun muassa varhaiskasvatuksen puolelta, koulutuksen puolelta aika rajusti. Ja siitä huolimatta Tampere teki mielestäni viisaasti, kun me emme leikanneet esimerkiksi varhaiskasvatuksen puolelta, rajanneet subjektiivista päivähoito-oikeutta, emmekä myöskään kasvattaneet ryhmäkokoja. Ja itse näen, että tämä on säästöä tulevaisuudessa, koska jos me olisimme täältä leikanneet, niin todennäköisesti nämä kustannukset olisivat kasautuneet pitkällä aikavälillä meille todella kalliiksi. Perusopetuksen puolella meillä on ollut ihan kohtuulliset ryhmäkoot, ja meillä on itse asiassa aika paljon vaihtelua, että joissakin kouluissa ryhmäkoot on hyvin maltillisia, että ehkä siellä on ollut enemmän varaa sitten kasvattaa, mutta toki nämä on todella kurjia ja ikäviä, ja tässäkin tilanteessa meidän pitää pitää huolta siitä, että esimerkiksi sellaisissa luokissa, jossa on paljon erityisoppilaita tai maahanmuuttajataustaisia oppilaita, niin näistä resursseista pitää pitää kiinni. Kimmo Kivelä, sä olet sivistysvaliokunnan jäsen tosiaan, mutta perussuomalaisetkin on tehnyt nämä leikkaukset, niin miksi te ette keksi niille vaihtoehtoa? Kirkkoisa Augustinukselta on sana confessiones, tunnustuksia, ja kyllä täytyy tämän joukon edessä tunnustaa, että se oli äärimmäisen traumaattinen viikko olla 8 muun henkilön kanssa Smolnassa koulutus- ja osaaminen ryhmässä. Heti ensimmäiseen kokoukseen, kun kokoonnuimme, niin talouspuolelta esitettiin kylmät rätingit, että niin ja niin paljon on säästettävä.
siinä vaiheessa alkoi tulla kylmä hiki ja katsoin ikkunasta ulos, että pääseekö tästä ikkunan kautta karkuun ja vaikka tuonne kappeliin, ravintolakappeliin kaljalle. Että tämä on aivan hirveetä. Ja kyllä rehellisesti täytyy sanoa, että ei näistä koulutussäästöistä voi ylpeä olla. On kysyttävä, että kuka viime kädessä tätä maata johtaa? Johtaako jokin poliittinen puolue tai joidenkin puolueiden muodostama koaliitio? Vai onko vain kylmästi, että valtiovarainministeriöstä käsin tätä maata johdetaan? Ja olen aivan vakuutettu siitä, että jos siinä neuvottelupöydässä olisi olleet minun ja edustamani ryhmän asemesta vihreät tai sosiaalidemokraatit, niin lopputulos olisi ollut jokseenkin samanlainen, valitettavasti. Nämä lapsethan saa tätä valmistavaa opetusta, kun he tulevat Suomeen, ja me ollaan ainakin OAJissa havaittu, että se on usein monille lapsille liian lyhyt tämä vuosi, niin kyllä tai ei, olisitteko valmiita joustavoittamaan, että lapsi saisi tarvittaessa yli vuodenkin sitä, niin ne, jotka on sitä mieltä, että kyllä, niin nostaa nyt käden. Kaikki olivat. Hienoa. Tämä on OAJista hieno vastaus. Ja sitten ennen kuin annetaan mitään kommentoita, niin toinen asia, jota me ollaan ehdotettu tässä meidän kotouttamiskompassissa, jossa on paljon ehdotuksia siitä, että miten kotouttamista voitaisiin kehittää, niin siellä oli myös semmoinen ehdotus, että kun meillä on nyt nämä 20 000 siellä vastaanottokeskuksissa aikuisia, niin me ollaan ehdotettu, että jokaiseen vastaanottokeskukseen palkattaisiin opettaja. Me ollaan huomattu, että puhutaan, että sinne pitää saada vartijoita ja kaikenlaista. Meidän mielestä opettaja voisi opettaa siellä suomen kieltä, voisi myöskin kertoa suomalaisesta koulutusjärjestelmästä, voisi myös tunnistaa ja tunnustaa sitä osaamista ja tehdä tällaista alustavaa työtä, niin täällä saa muutkin nostaa käsiä. Niin miltä tämä ehdotus, tuleeko kannatusta, nostakaapa käsiä, jos tulisi. Loistavaa. Täällä ainakin hyviä lupauksia nyt tältä osin, että me toivotaan. Meillä on nimittäin joka viides aikuisopettaja työttömänä ja valtavaa osaamista menee hukkaan siellä nyt. Kaikki me tiedämme, että on sitten vanhempia, jotka ajattelevat, että miten sen oman lapsen siinä luokassa käy, jos on sellainen luokka, jossa on paljon maahanmuuttajalapsia, että omakaan lapsi ei osaa valtavan hyvin tätä matematiikkaa, ei tunnu ymmärtävän sitä ja tätä, että viekö opettajan, meneekö opettajan voimavarat sitten sellaisiin oppilaisiin, jotka ehkä pitäisi saada erityistä huomiota, mutta resursseja ei liitä. On yksi opettaja, jolla on koko iso luokka opetettavana, mitä tästä pitäisi sitten ajatella? Miten pitää huolta myös siitä, että sitä opetusta opettaja jaksaa, pystyy antamaan kaikille? Sanna. No, kuten aikaisemmin sanoin, niin tämän tyyppisiin luokkiin tai tämän tyyppisiin kouluihin, jossa tällä hetkellä on iso osa väestöstä, esimerkiksi maahanmuuttajataustaisia tai oppilaista maahanmuuttajataustaisia, niin näihin kouluihin ja näihin luokkiin pitää kohdentaa lisäresursseja. Eli silloin otetaan mieluummin sieltä, mistä on varaa ottaa, kouluista, jossa on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin pääsääntöisesti kantasuomalaisia, hyvillä oppimistuloksilla olevia, niin mä kohdentaisin näistä kouluista resursseja sitten toisenlaisiin kouluihin tarvittaessa. Mutta toki niin kuin tämä koko koulutuskentän rahoitus ja resurssit pitää kunnossa, että se palvelee kaikkia. Mutta erityisesti pitäisi kohdentaa näihin luokkiin ja kouluihin, joissa tarvitaan resursseja. Joo, tästä resurssikysymyksestä sanoisin sen, että nythän me on jo huomattavasti tämän turvapaikkatilanteen takia lisätty poliisin resursseja ja me on lisätty maahanmuuttoviraston resursseja. Se on ihan hyvä, että me saadaan nopeasti eroteltua ne, joilla on oikeus turvapaikkaa, ne, joilla ei ole. Mutta sitten kun on niitä, jotka sitten tänne saa jäädä, ja varsinkin näitä lapsia ja nuoria, niin kyllä meidän täytyy se muistaa, että myös siinä vaiheessa me tarvitaan resursseja. Et jos me tässä vaiheessa ei pystytä tähän panostamaan, niin meillä on kyllä erittäin suuri riski, että meillä on täällä iso joukko väkeä, joka ei integroidu tähän järjestelmään, ja se tulee maksaa kyllä jatkossa valtavasti enemmän. Eli meillä on tämä, meidän on niinku, tässä niinku ymmärrettävä, mutta ensimmäinen vaihe on tietenkin se, että katsotaan, kuinka moni tänne ylipäätään jää. Eli onko tulossa lisää rahaa, onko tulossa hallitukselta lisää rahaa, vaikka opettajien palkkaamiseen johonkin konkreettiseen? Ei.
Tätä ei kukaan osaa vielä tätä sanoa, koska mehän ei tosiasiassa vielä edes tiedetä, että miten tämä vuosi tulee kehittymään ja moniko saa turvapaikan, kuinka moni saa perheenyhdistämisen. Perheenyhdistämistä on nyt kiristetty todella paljon, eli perheenyhdistämisen kautta ei tule lähellekään niin paljon kuin aikaisemmin, mutta sitten kun tiedetään, että tietty määrä tulee, niin kyllä mä näen, että se on tärkeä asia että meillä on niitä. Tässä nyt ei kuitenkaan puhuta mistään ihan valtavista summista, jos puhutaan vaan siitä, että me siellä pikkasen resursseja saadaan niihin kouluihin, joissa sitten on enemmän näitä maahanmuuttajia. Ja aivan kuten Sanna sanoi, niin sitä voidaan tietysti myös sisäisellä järjestöllä osittain tehdä, mutta kyllä tämä myös valtion tasolla täytyy huomioida. Otetaan niin, että ensin Kimmolla on puheenvuoro tähän samaan kysymykseen, ja sitten Heljalla on... Selvä on, että resursointikysymys on keskiössä, mutta kyllä on siis kiinnitettävä huomiota siihen, että ihmisille tulee katkeruutta, että kaikesta säästetään ja resursseja viedään, ja sitten, että kun sitten yhtäkkiä tuota kaikkeen maahanmuuttoon liittyen, niin joudutaankin resursseja satsaamaan, että on myös kiinnitettävä huomiota yhteiskuntarauhan ylläpitoon. Okei, mitä, avaa nyt vähän enemmän meille, kun sanoit tämmöisen asian. No sitä, että tuota asiat aiheuttaa katkeruutta ihmisille, kun kaikista säästetään ja näin, että on pyrittävä siihen, että ei sellaisia levottomuuksia tule, että mitkä kärjistää yhteiskuntaluokkien suhteita. Mitä ajattelet sellaisesta väitteestä, että koulutus on ehkä yksi parhaita yhteiskuntarauhan takaajia? Nimenomaan se on sitä.